Tervehdys. Sitten tarvis vähän lattiaa ruveta tekemään tänne. Mä vähän mallailin, meinasin tehdä kokonaisen pallimahvin tästä. Voi myös tehdä pahvimallin. Ja mä vähän mittailin, niin tuossa on nyt 240, eli se mitä on vaneri pituus, niin sehän tulee justiinsa tonne sohvan perälle asti. Sehän on sitten sinne asti rikkoutumaton ja sitten tällä päin. Tästä nyt onnistuu, jos tavaraa suuhun, niin sillä se onnistuu. Tonne asti tulee 1,20 metriä. No, toisin sanoen mulla on ihan riittävästi ainakin pohjavaneria tähän. Ja tohonhan on hyvä tehdä sauma, koska tohon tulee se keittiöpiste. Niin sauman kohtaa tietysti tässä se kans semmonen vähän probleemos. Joo, en mä taidakaan ottaa pahvimallin muuta kuin tästä reunasta, niin mä saan tämän, tai sit mä jopa kannan suoran vanerin tänne ja piirustelen, niin eiköhän se sillä tuo. Näin mä teen. No niin mä haitan vanerin tänne ja sehän menee nätisti tonne noin sohvan alle toi sauma. Sitten mä otin tosta vielä purin panelointia pois. Siellä näyttää oleva tänne taakse lämmityslaite, puhallin. Ja sitten tässä on vielä sulakeboksi kaikelle hupihommalle. Sieltä nyt tietysti tulee sitten valaistuksetkin tänne näihin valoihin. Täytyy vähän katsoa, mitä sieltä nyt purkaa pois ja mitä ei tarvii purkaa pois. Laatin sen nyt vaan, että mä sain tämän tästä suoraksi tämä linjan, niin menee mahdollisimman vähän hukkaa sitten, kun se tuli vähän tuohon noin ulommas. Tuolla muuten ei oo mitään eristettä. Juu, nyt täytyy laittaa joku eristys. No niin, mä tein ensimmäistä lattiavaneria. Piti ottaa tuolta vielä toi turvavyö pois. Tuossa olisi takapyörän kotelo. Mä tein sen ihan vaan nyt. En jaksanut pahvimallia ruveta tekemään, niin suorakulman kanssa lähdin tuolta tekemään mallia. Katsotaan millainen äijän käy. Sehän napsahti kerralla paikalle. Toki niin se on, että harvemmin ole mitään purkanut, että sit vaan mennään sillä mitä tulee. Pistin tuohon laaserin näyttämään toi oviaukon, kun oletettavasti ovet on samalla kohtaa tässäkin autossa, niin saa toi linjan tosta sitten suoraan. Eli nyt mä voin piirtää sitten tuon tuolta. Itse asiassa muuten tosta saa ottaa kyllä pois vielä. Joo, mutta sehän on tosta nyt huomattavasti helpompi piirtää. Joo, hyvä kun sanoitte. Taisin jossain kohtaa sanoa, että kun on hyvät tilat tuossa tallissa tehdä, mutta ei nyt niin hyvät tilat silti ole. Nyt kun mä oon purkanut noita auton penkkejä ja sun muita tonne ja sit siellä on kaiken näköistä muuta, niin tässähän pihalla mä nyt sitten tätäkin tuusaa. Tää on tämmöstä. No niin, se olisi ensimmäinen levy paikallaan. No niin, nyt mulla on tämä toinen puoli tässä valmiina ja tarvitsisi nyt tehdä sitten tämä puoli. Tohon se levy, mut siinähän on nyt sitten tää turvavyön paikka. Se pitää ottaa, turvavyön kiinnityspiste pitää ottaa auki ja sehän oli tuossa toisellakin puolella tossa noin niin läpi pultilla, niin saa mennä tonne ulos makoilemaan. Siellä on 4 pakasta tällä hetkellä.
Joo. Sitten sen mikä mä tiedän jo nyt, että mistä mä... Ensimmäinen juttu, minkä olen saanut tänne niin paikalle ja tiedän jo nyt, että se aiheuttaa mulle harmia, niin on tämä, kun mä leikkelin toin tohon noin. Siinähän tulee se muovi tonne noin alas. Ja tää korottuu nyt sitten niin paljon tossa, että se muovi ei enää ylläkään tähän päälle, mitä mä ajattelin, että se tekee. Tai, niin, no ajattelin. Mutta eihän se tuu siihen yltäämään. Et kattoo sitten, siirretään ne murheet sitten sinne kevääseen. Tapellaan tää näiden muiden asioiden kanssa. Aloitetaan nyt tosta. En mä ota kyllä nyt tästäkään pahvimallia. Mä leikkaan tosta toisesta levystä, kun mulla oli näitä 2, niin mä leikkaan siitä vaan sen mittaisen, kun tuossa kohtaa on niinku levein piste, niin mä leikkaan semmosen ja tuon sen tänne ja sit piirrän taas toin siihen levyyn ja sitten vaan tavaraa pois. Näin mä teen. Ja taas menee 2 päivää. No niin, nyt mä sain tämän levyn tohon noin. Siinä vähän harjoiteltiin tuossa päässä, että kuinkas paljon sieltä oikein pitääkään ottaa. Nyt se on paikalla. Sieltä tulee toi sohvan sähköt ja sitten tuossa on noin viimeiset reijät noille penkeille. Tää on aika muhkurainen tää lattiamatto täällä alla. Katsotaan nyt, luovun mä siitä ajatuksesta, että mä jätän sen tonne alle. Sieltä tuntuu olevan kaiken näköistä, niin jos sen ottaakin sieltä pois ja katsoo sitten se eristykseen vielä uudemman kerran, että mitä siellä on ja tarviksin lisätä. Ja toi matto lähtisi pois sieltä. Pitää tsekata. Komeeta, kun pääs välillä tän lämpimiin sisätiloihinkin. Mä tein sit peräosas nyt tommosen pahvimallin vaan siitä sivusta ja sitten otin mitat siitä ja sitten mä oletan, että ne on samanlaiset peilikuvat, ne päädyt ja piirsin sen tohon noin ja tämähän on nyt sitten viimeinen pala tätä havuvaneria, että siitä vaan ei muuta kuin sahaa laulamaan ja kyllä se sitten, jos se vajaaksi menee, niin sitä on helppo jatkaa ja jos siitä tulee liian pitkä, niin siitä on helppo ottaa pois. No niin, sehän meni sinne. Piti ottaa vielä toi tuolta noin sivusta pois ja sitten se mahtui. Se oli ihan jämpti. Mut tässä nyt näkee toi, että nämä levyt täällä niin menee tohon samaan tasoon, mut se pohjamatto tuolla noin nytten, niin tääkin on ihan tämmöisessä asennossa tässä näin. Taitaa vaan niin olla, että on pakko luopua tosta pohjamatosta tuolta ja katsoa se eristys sitten vielä. Siinähän se budjetti sitten jo paukkukin. Sekin budjetti tehtiin sillä lailla tuossa noin yksi lauantai-ehtoo saunan jälkeen, niin saattaa olla, että se ei pidä. Palataan siihen jossain jo kohtaa myöhemmin. Muistin jopa merkata vielä, kun noin vanerit oli paikallaan, niin toin, että mistä leikkaan toi vanhan maton poikki, niin mä pystyn käyttämään tätä sitten sapluunana, kun leikkaan tuohon etupäähän uuden toi mato.